Istun pöydässä, tuijotan ympärillä olevia ihmisiä. Kaikki katse kiinni koneissaan tai kirjoissaan. Kaikilla on oma tarina, oma hetki, omat surut ja omat onnistumiset. En tiedä teistä mitään, vaikka haluaisin tietää teistä kaiken. Me kaikki olemme jossain täällä. Sinä, joka menetit rakkaasi liian aikaisin, sinä olet täällä. Sinä pyörätuolissa istuja, jonka poskea suuteli keikallamme. Sain vanhemmiltasi kirjeen, jossa he kertoivat tuolisi vaihtuneen pilvenantaraan. Sinä olet jossain täällä. Sinä, joka päivittäin turhaudut elämisen vaikeudesta, sinäkin olet täällä. Sinä, joka olet rohkeasti ainutlaatuinen oma itsesi, sinä olet täällä. Sinä, joka istuit yksin Hesarilla ja itkit, sinä olet täällä. Sinä, joka hymyilit kadulla, sinun hymysi on jossain täällä. Sinä ihana taksikuski, joka puhuit kanssani muurahaisten musiikkimausta, toivon, että olet jossain täällä. Sinä, joka sanoit Hevin olevan ainut oikeaa musiikkia, kiitos, että olet kuitenkin täällä. Sinä yksinäinen ihana mummo, joka istuit viereni bussissa, toivon, että sinäkin olet täällä. Sinä, joka olet pitkään taistellut sairautta vastaan, sinä olet täällä. Sinä, joka halusit päättää elämäsi, mutta et kuitenkaan sitä tehnyt, kiitos, että olet täällä. Sinä, joka laitoit minulle kirjeen vankilasta, sinä et ole fyysisesti täällä, mutta sinä olet täällä. Sinä, joka ikävöit lähestäsi maailman toisella puolen, sinä olet täällä. Kiitos kaikki elämään tulleet ja siitä lähteneet. Me kaikki olemme